Kattele koiraa. Mitkä talutit? Ja pysähdy siihen. Ihan hyvä. Joo, jatka matkaa. Remmi menee vartalon ympäri. Tänne päin vaan. Moi vaan. Sitten hauska kun ja kaulapanan löytyy. Ja voit hakea tuolta ihan mitä tahansa löytyy vähän leikkiä kaverin kanssa. Hetki odota. Joo. Täällä turvassa, kun täällä on tuttuja ihmisiä. Voi Tintti sun kanssa. Mun täytyy alkaa makkarot sitä taskussa. Palvikikku hierota itsemme, että saada irti. Ei enää, nyt se on Vaan Tuliko ohjaajalle yllätyksiä? Tuli. Mistäs sulla No oli? toi haalari oli nyt aika yllätys. Joo, Et miksi siitä tuli aika niin iso voimakas reaktio. Se on totta. Ja sit, no en mä tietysti nähnyt kaikkea mitä se teki. Joo. Teki mieli vähän puikuilla. Joo. Mitäs tää Mut ehkä se, että sit, Niin se on 3-vuotias, kato vasta. no se on nuori tietysti. Niin. Joo. Ei se ole vielä edes 3 täyttänyt. Vähän yli 2. Mutta tosiaan aika erilaisesta tässä kuormitetaan kuin Joo, siinä joo, M-Hawks, joo. mikä me ollaan käyty. Joo, siinähän ei Joo. kuormiteta Ei, periaatteessa. Niin, ja sitten se on paljon laajemmalla alueella Niin, kuitenkin, että tässä joo. tapahtuu nopeasti paljon rankkoja joo. asioita. Et niistä se palautui nyt kaikista, eikä niinku ilme mennyt lainkaan tommoset, Joo. mitä nyt tässä meni. Kyllähän tässä vähän näkyy sekin, että se on nuori koira. Varmasti Se tulee joo. sieltä vähän Joo. esiin. Mutta katsotaan nämä rastin paikat täältä. Eli toi laukauspelottomuus mulla tässä ensimmäisenä, kun mä osaan vaan näin päin lukea. Niin, me ei osata kyllä aloittaa sieltä, kun me ollaan lopetettu. Eli laukaus kokemattomaksi tulee nyt sen takia, että siinä on kuitenkin pieni reaktio tullut sille ja sitten se oli vähän sellainen, että tämä ei ole enää yhtään hauskaa ja nyt vielä vähemmän hauskaa. Mutta se kannattaa muistaa, että siinä on niin paljon rassattu sitä koiraa sinne alle, että mä uskon, että se normaalissa elämässä on mitään ongelmaa tai teidän harrastuksissakaan. Luokse päästävyys. Niin silloin on semmoinen aavistus pidättyväisyyttä siellä, että ei se tule heti paiskaa tassuun, että hei, mä oon Tintti, kukas sä? Se on tullut vähän, niin mä tuun kattoo, iän kuka sä oot. oot. Mutta saahan se olla, ei se sitten ei ole mitään haittaakaan, mutta tässä tietysti se vähän laskee pisteitä. Eli se on tää luokse päästävä, mutta aavistuksen pidättyväinen, että se on tosiaankin vaan aavistuksen. Että se sitten tulee, kun se sopii hänelle. Ja kovuus, eli tuo muisti, niin tuohan oli kovuustesti itse asiassa. Siinä testataan se, että kun se tulee uudestaan siihen tilanteeseen, niin miten se muistaa sen epämiellyttävän asian. Ja sehän koki sen tosi epämiellyttäväksi, että pelästyi sen verran hurjasti siinä. Ja sitten kun se tulee uudestaan, niin kyllähän se näkee sit selkeästi, että se muistaa, että tässä tapahtui viimeksi jotain, että koska seuraavasti hyppää jostain. Eli hieman pehmeä se nyt kuitenkin on, että kun me katsotaan sit koko testin läpi, että missä se muualla, että se pystyy tulemaan kyllä hyvin sun kanssa ilman mitään kommervenkkejä. Ja tuo temperamentti, se on huomiokyky, se oikea aika ja oikea suunta, kun tapahtuu jotain. Ja sen semmoinen sopeutuminen tämmöisiin muuttuviin tilanteisiin, niin se sopeutuminen ei ole ihan semmoista, että ihan tästä näin vaan sopeudutaan, kun jotain tapahtuu. Aha, se oli tommonen, nyt jatketaan. Että sitä ei ihan ole, että pikkasen jää sitä kaivelee, että se alkaa vähän miettiä niitä asioita. Niin sanotaan näin, että se on tommonen kohtuullisen vilkas +2. Hyvähän sekin on silloin. Ja sitten on noi hermot. No kyllä me täällä tosiaan hermoja päästiin rassaamaan sitten ihan urakalla, että kyllä se tulee tuonne +1b. Ja täällä lukee tälleen kuin hermostuminen pyrkimyksen. Mutta mä en tiedä miksi ne on keksinyt tämmöisen lauseen tänne. Musta se nyt ei ihan kuvaa tätä, koska se on plussan puolella sen hermot. Ja se on vanhan testin mukaan tää oli niinku sama tää ykkönen. Täällä on 1b ja 1a. Joo. Tää on nyt 1b, koska se vähän otti enemmän niinku itseensä sitä Kuormaa kuin normisti. Joo. Mutta periaatteessa niin kuin okuhermot silloin. Ja
taisteluhalu, liukujen lihasten käyttö. No siinähän se olikin oikein pätevä, paitsi ei tykännyt, mä vähän läppäsin siihen omaan käteeni, että sit se oli ihan, mitä voi tapahtua jotain kavalaa. Mutta se tuli heti uudestaan, että siinä se oli hieno asia. Mutta sitten sen pitäisi taistella tuolla pelkonsa vastaan. Kelkalla pitäisi vähän enemmän näkyä, että vähän enemmän pyrkii sinne. Ja kaikissa näissä vielä hyökkäyksissä muissakin pitäisi sitä taistelua vähän näkyä. Mutta kyllä se tuli 2 riittää. Laitettiin vielä 2A sille. Eli kyllähän sitä siellä on ihan roppakaupalla. Puolustushalu, eli miten se teidän laumaa haluaa puolustaa. No, siinä täytyy aina miettiä, miltä se hyökkäjästä tuntuu. Et nyt kun Karita olisi hyökkäjä, Karita on oikeastaan ainoa, kuka pystyy sanoa, miltä se tuntuu. Ja miltä sen naama-ilmeet näyttää. Et kyllähän se vähän, haluahan sillä vähän on siellä, mutta kyllä se niinku pieneen jää. Mutta ehkä se on ihan hyvä tässä tapauksessa ja tässä sun harrastuksessa, että ei ole niinku heti siellä huutamassa, kun joku lähestyy. Mutta pieni +1. Ja terävyys tuossa seinällä, miten se itsensä lähtee siellä puolustaa. No ihan ei ilmatteeksi anneta nahkoja, että siellä aletaan vähän pörisee ja lopuksi vielä laitettiin sitten vähän etuhampaitakin mulle, mutta ei vielä niin kauheasti. Mutta kuitenkin, että varoitte, että koira on täällä. Se on pieni, ilman jäljellä jäävä hyökkäys, kyllä se aika siisti oli. Siinä mitään. Ja sitten meillä on vielä tuo toimintakyky. Varsinkin tässä toimintakyvyssä mun mielestä se ikä näkyy. Et ihan ei vielä niin kuin kaikki suju sille, että itse tehtäisiin. Et kyselee hirveästi sulta apuja, että hei, miten tässä nyt toimitaan. Niin se menee tuohon. Se kelkka ja pimeä huonehan erikoiskokeet siihen. Et kelkalla tarvittiin vähän sun apuja ja pimeässä se nyt siellä se toimii ihan hyvin. Et varmaan onkin vähän ollut jotain etsintää harjoiteltu sen kanssa, niin pikkasen oli niin kuin homma hanskassa. Eli se menee tuohon +1 ja taas täälläkin on tässä uudessa kohdassa jaettu tuo 1 2 osaan. Niin tähän se menee kohtuullisen pieni, kun sen verran oli vaikeuksia täällä muualla. Mutta plussan puolella se on 1. Ja kun katsotaan pisteitä, meillä on 140 noita plussia ja miinuksia, kun ei tullut mistään, mikä on aina hieno asia. Niin kaikki ne on kotiin vietäväksi. Hyväksyttyhän tämä on. Hyvä. Kiitos. No niin, se oli ainutkertainen testi, että nyt ei tarvitse pientä kaveria enää näillä luodetesteillä kiusata. Eli kummallakaan, jos kerran MHkin on käyty. Et nyt vaan sinne kokeisiin sitten. Nyt se on tehty. Tulee vielä joku jostain. Tämä aika nopeasti kuitenkin niinku palautuu, ettei se nyt sitten ole ainakaan se ilme ainakin. Koska sittenhän on aina jotain niinku huolestuttavaa, kun alkaa niinku tapahtua. Et sen takia se on plussalla kaikki myöskin. Se on niinku mun mielestä ehkä se tärkein asia, että en mä niitä pisteitä silleen koskaan tuijottu. Katon mitkä on plussa ja mitkä miinukset, ne vaikuttaa niin paljon asiaan. Joo. Hyvä. Mut kyllä, tähän paikkaan ei tarvitse tulla enää.